aloitamme tilaisuuden nyt sitten, aina hyvä, kun hiukan päästään vaikka ajoissa aloittamaan. Mulla on ihan lyhyt tässä alkuun puheenvuoro ja haluan teidän kaikki toivottaa tervetulleeksi. On kiva nähdä, että täällä salissa on näin paljon aktiivisia ihmisiä koolla. Ja vielä haluan kertoa sen, että nyt tämän webcastingin kautta niin siellä on varmasti noin 50, kun oli ilmoittautunut mukaan tulijoksi. Oliko näin, Marita? Varmaan 60. Joo. Eli mä olen Anne Nordblad ja työskentelen täällä sosiaali- ja terveysministeriössä terveyspalvelut ryhmässä lääkintöneuvoksena, ja nämä suun terveydenhuollon alueen kysymykset on sitten vastuualueellani. Ja varmasti sitten meidän tätä joukkoa tässä pitkin matkaa esitellään, mutta haluan nyt tässä vaiheessa jo todeta, että Maritta Korhonen, esitteletkö hieman tuota, mä tuon tämän mikrofonin sulle, niin meillä on tämmöinen duo tässä. Joo, me tosiaan Annen kanssa yritetään nyt niin kuin huomaa tätä tekniikkaa koordinoida. Eli mun nimeni on Maritta Korhonen, toimin täällä STM:ssä kehittämispäällikkönä. Mun vastuulla on vähän tämmöistä ESOT-tiimiä, joka vastaa tästä sosiaali- ja terveydenhuollon tietohallinnon toivottavasti strategisen tason kehittämisestä, mutta puutumme aina välillä näihin käytännön asioihinkin, niin kuin mikrofonin toimivuuteenkin. Ja minunkin puolesta tervetuloa. Meillä on täällä Porrasmaan Jari on mukana kanssa, joka on tässä suun terveydenhuollossa ollut erittäin aktiivisesti ja paljon mukana, ja muita kollegoita ei tajia nyt ministeriöstä sitten näitä sote-tien porukkaa olla, mutta sitten meillä on THL:stä kanssa todella aktiivisesti ihmisiä mukana kertomassa etenemisestä. Ja minunkin puolesta tosi hienoa, kun on näin paljon väkeä paikalla. Oleellinen iso asia ja toivottavasti saadaan asioita vietyä eteenpäin. Joo, kiitos. No niin. Ehkä sellainen asia, mikä varmasti teitä myös kaikkia kiinnostaa, niin on tämä sote-asia. Eli niin kuin näkyy tästä päivästä ja näistä asioista, niin kehittämistyö jatkuu, valmistelut jatkuvat ja nyt sitten todella pohditaan ja mietitään, että millä tavoin mennään eteenpäin sitten näiden uusien esitysten valmistelussa. Ja mä en tiedä, kiinnostaako se teitä sen tarkemmin tietää, mutta et ehkä voisi olla hyvä todeta siitä, että tässä tämän perustuslakivaliokunnan näissä esityksissähän näitä ratkaisuvaihtoehtoja sitten oli tällainen kolme erilaista, eli tehtävien siirtäminen kuntaa suuremmille itsehallintoalueille, jolla olisi sitten välittömät vaalit ja verotusoikeus. Se oli tämä yksi vaihtoehto. Ja sitten yksitasoinen kuntayhtymämalli, ottaen huomioon muun muassa sitten tämä kuntayhtymän koon tehtäviä, toimivaltuuksien kokonaisuudet, rahoitusjärjestelyt, vastuiden jakautuminen, ylimmän päättävän elimen kokoonpano. Ja sitten on tietysti oli tämä kolmantena tämä sosiaali- ja terveydenhuollon järjestämisvastuun siirto valtiolle. Ja nämä on tietysti niitä asioita, joita nyt sitten tutkitaan. Mutta että niin kuin sanoin, niin kehittämistyö jatkuu ja nämä tarpeelliset uudistukset tehdään. Tässä tämä kysymys suun terveydenhuollon potilastiedon arkistoon liittymisen edellytykset ja sitten toimenpiteet, asiakokonaisuus on juuri sellainen, joka menee eteenpäin ja joka tarvitaan. Ihan muutamalla asialla tämän päivän tavoitteista. Eli tänään on tarkoitus käydä tämmöinen tilannekatsaustyyppinen kokonaisuus siitä, missä mennään. Ja lähinnä juuri nämä määrittelyiden ja toteutuksen tilannekatsaus. Liittymisaikataulu ja siihen liittyvät mahdolliset tarkennustarpeet on sellainen asia, josta tarkoitus on keskustella sitten tarkemminkin. Ja vielä näistä toimenpiteistä sitten, että mitä toimenpiteitä tarvitaan ja edellytetään, jotta suun terveydenhuollon kokonaisuus voi liittyä sitten potilastiedon arkistoon. Keskustellaan myös sitten, että onko jotakin sellaisia palveluja, jotka hyödyttää tässä liittymisen valmistelussa ja mitkä ne olisi ja miten tätä yhteistyötä sitten eri valmistelutahojen kanssa voidaan kehittää. Ja
tarkoituksena on myös, että täällä on esimerkiksi Tampereelta kuullaan vähän ihan käytännön kokemuksia sitten pilotalueelta, eli miten nämä arkiston käyttöönotot, niin miten ne muuttaa sitten ammattilaisen toimintakäytäntöä ja kirjaamista. Ja senkin takia varmasti tarvitaan tämän tyyppisiä tilaisuuksia, että voidaan sitten vähän eri tahojen näkökulmista asioista keskustella. Ideana on myös se, että meidän tämän päivän ohjelmassa niin asiantuntijaesitysten jälkeen on ajateltu, että varataan mahdollisuus sitten kysymyksiä keskusteluun, että sillä lailla saadaan avattua asioita. Ja itse halusin nyt tuoda hiukan esille sitä, että tämä kokonaisuus, jota nyt suun terveydenhuollossa tehdään, niin sehän ei ole mikään semmoinen yhtäkkinen asia, vaan tätä valmistelua on tehty todella pitkään. Ja se on ihan sieltä vuodesta varmasti 2005 lähtenyt tämä määrittelytyö, mutta nyt sitten tuossa 2012 ja 2013 niin tämä valmisteleva työ lähti sitten systemaattisemmin liikkeelle, ja silloin tämä oli nimikoitu näin strateginen suunnitelma suun terveydenhuollon tietosisältöjen liittämiseksi osaksi kansallista terveysarkistoa. Ja siitä on tehty tämmöinen koosteraportti, ja nyt on ollut ajatuksena sitten, että me julkaistaan tämän jatkotyönkin tueksi ja ehkä muistiksi myös tämä kokonaisuus, jota silloin tehtiin tämän strategisen suunnitelman nimissä. Ja tavoitteena on, että se tulisi nyt tässä 2015 mahdollisimman pikaisesti tämä raportti. Et sieltä voi sitten katsoa. Siinä vaiheessa tehtiin tällainen tiekartta tai teemotus sitten, että miten tässä edetään. Ja tuossa näette jo, että tuo lähtee tuolta tammikuusta 2013 ja oli aika tarkkaan sitten suunniteltu tämä niin sanottu strateginen toimeenpanosuunnitelma ja määritystöiden nämä leikkauspisteet ja miten sitten mennään eteenpäin. Ja tässä oli myös sitten selkeä ajatus siitä, että sitten tätä seuraavaa vaihetta 2014 alkaen, niin THL ottaa tämän hoteisiinsa. Olemme THL:lle luovuttaneet tämän suunnitelman, ja THL:ssä on sitten tämä pilottien johtaminen ja koordinointi ja sitten sen työn tuki myöskin. THL:ssä on myöskin sitten samanaikaisesti käynnissä tämmöinen rakenteiset tietosisällöt, jossa sitten on myöskin nämä suun terveydenhuollossa käytettäviä luokituksia ja nimenomaan näiden toimenpiteiden osalta. Eli se työ tässä myös jatkuu samanaikaisesti, että tätä kokonaisuutta sitten voidaan tarkemmin määrittää. Mutta suunnitelmaa on taustalle, asioita on mietitty, ja siinä mielessä on hyvä katsoa, että tämä pilotit ja nyt nämä toimenpiteet, mitkä nyt tulee, niin ne on sellaista jatkumoa, joka on tässä ollut suunnitelmassa koko ajan mukana. Nyt sitten näistä käytännön järjestelyistä seminaarin aikana ja tästä webcasting-yhteydestä, niin haluatko Marita vielä käydä hiukan sitä läpi? Meillä oli ajatuksena, että voisit tarkemmin selvittää. Mut minun puolestani kiitos ja hyvää jatkoa tähän tälle päivälle, innokasta osallistumista.